kyllä mä sanon, että siinä tapahtui semmoinen tietty shokki, että nytkö tää alkaa, nytkö mä käärin hihat ja alan hommiin. Mä oon organisaatiopsykologi Jaakko Sahimaa ja mä oon tutkimusmatkalla suomalaisen työelämän ytimessä. 12 kuukauden aikana mä teen 12 erilaista työtä eri toimialoilla. Mun matkan aikana mä tarkastelen siis suomalaista työelämää konepellin alta. Sitä, mikä tekee työstä mielekästä, motivoivaa ja merkityksellistä sitä tekeville yksilöille. Tervetuloa mukaan tutkimusmatkalle, eiköhän lähetä reissuun. Mä oon työskennellyt tämän viimeisen kuukauden rinnekodilla kehitysvammaisten asumisyksiköissä alueohjaajana. Ja kuukauden aikana mä oon siis päässyt näkemään, tekemään ja kokemaan tätä työtä, mitä ohjaajat täällä rinnekodilla tekee. Tää mun koeaikaprojekti starttaa täältä sosiaali- ja terveysalalta, hoiva-alalta. Ja aika jännittyneen fiiliksin ja odottavalla fiiliksellä mä tänne rinnekodille hyppäsin hommiin kuukausi sitten. Toki mietti sitä, että miten mä sopeudun tähän työhön, miten mut otetaan vastaan, mitä tää työ oikeastaan pitää sisällään ja selviänkö mä tästä. Varmaan nämä on aika semmosia tuttuja fiiliksiä kaikille, jotka aloittaa uudessa työssä. Ne samat kelat pyöri myös omassa mielessä. Mutta tosi hyvin mut on otettu vastaan ja sitten lähdetty tekemään sit perehdyttämistyötä. Ja tosi nopeasti on päässyt sukeltamaan siihen ohjaajan arkeen ja ohjaajan työhön. Ja kivasti on kerrottu sitä, että mitä tämä työ on, mitä se pitää sisällään. Ja sitten toisaalta päässyt ihan konkreettisesti näkemään. Ja kyllä mä sanon, että vaikka tämän alan töistä kuulisi kuinka paljon tarinoita, niin ei se ole mitään verrattuna siihen, että pääsee itse näkemään ja tekemään näitä töitä. Silloin se vasta oikeastaan niin kuin selviää, että mistä tässä työssä on kyse. Että kyllä mä itse olen tykännyt tosi paljon tästä työstä ja jopa yllättävän hyvin tuntuu, että on solahtanut joukkoon tänne niin kuin työyhteisöön. On otettu hyvin vastaan ja tuntuu, että sit myös asiakkaiden kanssa on aika nopeasti päässyt semmoiseen samalle aaltopituudelle. Että yleensä ei ole mennyt kuin vartti, kun on uuteen yksikköön tullut, niin yhtäkkiä on ollutkin sit jo asukkaat hihassa kiinni ja kyselemässä, että kuka mä oon. Ja siitä usein sit se homma on lähtenyt liikkeelle. Kyllähän tää on ollut monella tapaa hyppy omista semmoisista arkirutiineista ja arkisista ympyröistä. Itse on kumminkin tehnyt aika pitkälti tämmöistä toimistotyötä ja tietotyötä. Ja tässä on päässytkin näkemään ja tekemään semmoista niin kuin enemmän suorittavaa ja enemmän niin kuin myös fyysistä työtä. Ja tämä on ollut, niin kuin, sanoisiko näin, että yllättävänkin vaikuttava retki itselle. Konkreettiset tilanteet, missä näiden asiakkaiden kanssa on, niin ne on jäänyt mieleen esimerkiksi, kun on vaippoja vaihdettu ja pesetetty ja tietyllä tavalla semmoisista elämän perusasioiden äärellä oltu. On se sitten hygieniasta huolehtimista tai on se ruokailujen hoitamista. Niissä usein sit tulee ne niinku parhaat asiat esille ja parhaat hetket esille. Ehkä se vaatii tietynlaista asennetta myös, että osaa pysähtyä noihin hetkiin ja osaa nauttia työntekijänä niistä hetkistä. Ja tietyllä tavalla ennen kaikkea sitä, että asettuu näiden asukkaiden ja asiakkaiden niin kuin rooliin ja näkee niiden hetkien arvon sitten näille asukkaille ja asiakkaille, heille, jota varten tätä työtä kumminkin tehdään. Eniten mieleen jääneet positiiviset jutut on semmoisia spontaaneja, hetkessä tapahtuvia juttuja, että pieniä letkautuksia, mitä sieltä asiakkailta tulee, vaikka oman kommentointiin tai mitä siinä vuoropuhelussa tapahtuu, semmoisia pieniä hetkessä tapahtuvia letkautuksia, jotka ei välttämättä aina ole ihan sopivia ja soveliaitakaan, mutta tulee niin kuin mielenkiintoisia ja hauskoja tommosia hetkiä ja vuoropuheluita. Kyllä mä sanoisin, että mun kaikista parhaimmat fiilikset tämän
koeaikaprojektin puitteissa tähän mennessä on tullut niissä hetkissä, kun selkeästi huomaa, että on voittanut puolelleen niin kuin asiakkaiden luottamuksen. On se sitten, että lasten ja nuorten alaikäisten kanssa on haluttu yhdessä leikkiä tai potkia palloa tai muuta ja on tultu vetämään hihasta, että hei Jaakko, voitko tulla mukaan leikkimään? Tai sitten ehkä aikuisten ja täysikäisten kanssa on ollut muita aktiviteetteja ja muita toimintoja, joihin on selkeästi haluttu pyytää mukaan. Ja se on jotenkin kiva ollut huomata, että sen luottamuksen on niin kuin saavuttanut ja toivottavasti ansainnutkin. Tietyllä tavalla tuntuu, että kyse ei ole pelkästään työstä, vaan kyse on semmoista niin kuin suhteesta ja vuorovaikutuksesta näiden asiakkaiden, näiden ihmisten kanssa. Ja sitä niin kuin voi omalla työllään olla ikään kuin tekemässä. Aika moni työntekijä kertoo, että tänne kehitysvammapuolelle on ohjannut henkilökohtainen jonkinlainen kontakti näiden asioiden suhteen. Kenties on jotain omassa lähipiirissä kehitysvammaisia tai on nähnyt sitä niin kuin arkea ja elämää ja sitä kautta halunnut ohjautua tälle alalle. Ja varmaan monella nämä tarinat, että miksi tätä työtä tekee, liittyy nimenomaan tähän ajatukseen, että oman työnsä kautta voi olla auttamassa muita. Ja oman työnsä kautta kokee, että voi olla tekemässä jotain semmoista, mikä on tärkeää ja arvokasta. Ja jotenkin semmoista aika elämänmakusta arkisten perusasioiden äärellä olemista. Et harva työ on jotenkin ehkä näin kokonaisvaltaista. Tässä sä et voi jotenkin olla, ajatella, että sä oot vaan semmoisessa kapeassa työroolissa, vaan kyllä sä oot kokonaisena ihmisenä mukana tässä työssä. Se on pakko todeta, että se mikä mun tässä työssä on ehkä eniten yllättänyt, on se, että miten hyvin nämä ohjaajat tuntee joka ikisen näistä asiakkaista. Ja kun mua on perehdytetty tähän työhön, niin mulle on aina tosi seikkaperäisesti pystytty kertoa asiakkaista, että hän toimii tällä tavalla, hän tarvii tällaista tukea, häntä on hyvä huomioida näin, vältä näitä asioita. Et nämä ohjaajat selkeästi niin kun on kiinnostuneita ja niin kun tuntee nämä asiakkaat tosi hyvin ja tosi syvällisesti. Ja sitä tämä työ myös selkeästi vaatii. Tässä työssä saattaa tulla vastaan erilaisia haastaviakin tilanteita. Saattaa tulla tilanteita, jotka yllättää. Saattaa tulla tilanteita, jotka ulkopuolisen silmin saattaa näyttää välillä jopa vähän pelottavilta tai tietynlaisia vaaratilanteitakin. Niin on tosi tärkeää, että se työyhteisö puhaltaa yhteen hiileen ja toimii hyvin yhteen. Ja se on ollut kiva nähdä, että huumori on semmoinen, mikä selkeästi toimii tämmöisenä niin niiden hyvien hetkien kuin huonojenkin tai haastavienkin hetkien niin kuin purkukeinona. Henkilökohtaisesti tuntuu, että tämän kuukauden aikana on kyllä ollut aika semmoinen opettavainen, aika jopa tunteellinen tämä oppimismatka. Ehkä on huomannut sen, että tämä työ on niin kuin tullut jopa enemmän iholle kuin ehkä etukäteen ajatteli. Mä oon kumminkin vaan kuukauden ajan nähnyt tätä työtä ja siinä saa vaan semmoisen tietyn pintaraapasun tästä työstä. Mutta kumminkin ne, jolle hattu nousee, on ne tekijät, jotka tällä alalla työskentelee ja tätä tärkeää työtä tekee. Siinä oli kyllä tosi hienosti sanottu se tämän työn juju ja kohtaamistaito on ehkä se ykkönen tärkein. Läsnä oleminen ja halu ymmärtää toista ja olla avuksi. Ja myös sitten niin kuin kaikilla tavalla niin kuin yrittää tehdä toisen arjesta niin juuri hänen oman näköisensä. Se on ylipäätään muuallakin vammaistyössä niin ihan ykkösjuttu, että kuuntelee sitä asiakasta ja tekee asioita hänen arjessaan, hänen kodissaan, niin kuin hänen haluamalla tavalla. Ja siinä oikeastaan se työn rikkauskin, että jokainen kohtaaminen ja jokainen koti on sitten sellainen, että siitä se
työn erityisyys tulee, kun näkee ja kokee ja voi elää niin kuin vähän sitä toisen elämän kautta ja tehdä siitä vähän joka päivä paremmin ja paremmin. Eli me lähdettiin tosi innoissa, että meistä tämä oli tosi niin kuin uudenlainen tapa lähestyä työelämää ja tuoda niin kuin meidän työtä, erityistä työtä tutuksi. Me ajateltiin, että tämä sopii meille vallan mainiosti. Että on tullut tosi paljon hyvää palautetta meidän niin kuin sisältä, meidän organisaation ja ulkopuolisilta tahoilta, että tosi niin kuin raikas uudenlainen sarja kurkistaa työelämää ja joka päivä mä käyn katsoa tarinat ja storit ja kaikki virrat. Kyllä mä niin kuin ylpeänä olen katsellut sitä, että miten meidän rinnekotilaiset asiakkaat ja työntekijät on mukana ja miten sit on jaksettu yöduuniakin tehdä. No me palkattais Jaakko ihan ehdottomasti meille, että hän soveltus todella moneen meidän tehtävään. Tiedän, harmi, me ei saada häntä pitää.